Huomio, kyseinen huutokauppamanki on varastettu sen uudelta omistajalta Pieksämäeltä. Eli tämä mopo valmistui elokuussa, mä huutokauppasin sen ja se lähti Pieksämäelle ja nyt se on ollut jonkin aikaa jo karkuteillä, eli se on varastettu nykyiseltä omistajalta. Mopo on yritetty myydä tori.fi-palvelussa ja nyt se on ilmeisesti lähtenyt varkalta eteenpäin eikä ole mitään tietoa, missä se menopeli on. Eli jos sulla on jotain tietoa tämän mankin matkasta, niin laita mulle sähköpostia Rikosilmoitus Rikosilmoitusaiheesta on tehty ja poliisi kanssa Sitä on käyty etsimässä, mutta sitä ei ole löydetty ja runkonumero on todennäköisesti tai toivottavasti paikallaan, eli mikäli joku tämän nyt ostaa ja yrittää rekisteröidä, niin viimeistään silloin selviää, että se on varastettu, mutta toivotaan, että jos se nyt löydettäisiin vielä hyvänsään aikana niin sanotusti. Eli kaikki vinkit, kaikki tieto otetaan totta kai vastaan, eli saatas monki sitten takaisin omaan kotiinsa.